Maestro oli palannut kotiin. Jäällä se kuitenkin näkyi yllättäen sekä Jalonin että muiden punanuttujen hermoiluna. Näin ensimmäisen erän ainoa maalin iskikin voimalla vierailija Jypin Zdeněk Zetlar. Toisen erän HJK tuli uudella asenteella ja keulakuvana toimi tutusti kylmä Jan Jalon, joka syötti Mikko Kurvisen tasoitukseen. Uuden nuotin ja ryminän ottelu sai, kun Jypin Jussi Pesonen takasi Martin Stepanekin jäähän ilman selvää jäähyä. Nyt tuli Pesoselle noutaja ja ujaa he. Vittu! Ja noutaja tuli Pesoselle Veli-Pekka Kautosen muodossa. Tuloksena Kautoselle ottelurangaistus, mutta samalla suli kotijoukkue. Ajassa 28.53 syttyi punalamppu hyppäädyssä kotijoukkueen pelatessa 4-3 ylivoimalla. Ja halli räjähti Jalonin ympärillä. Hetkiä myöhemmin Mika Paananen kuitenkin karkasi tasoitukseen. Se ei kuitenkaan auttanut, sillä maestro Jalon oli tuli kuumana ja hän löysi syötöllään vielä Jaroslav Bednarin, joka viimeisteli hallitusti kauden 18 maalinsa vielen HJK:n 3-2 johtoon. Kolmannessa erässä aikaan 57-51 kotijoukkueelle vihellettiin rangaistuslaukaus Hannes Hyvösen karattua alivoimalla. Ratkaisu ei juu ilmassa, mutta Jalon ei onnistunut. Ja yllättäen vain puoli minuuttia myöhemmin oli taululla tasalukemat 3-3 Antti Virtasen toimesta. Jatkoaika ei ratkaisua tuonut, joten pisteet jaettiin maaleen 3-3. Aikana osallistua millään tavalla ottelutapahtumiin. Kurinpitoryhmä oli päätöksessään yksimielinen. Haluttiin myöskin tällä menettelyllä, joka tässä nyt oli, niin käyttää riittävästi harkintaa ja ottaa kaikki tähän vaikuttavat asiat huomioon. Jääkiekon SM-liigassa ei ole juurikaan tarvinnut kiinnittää huomiota kannattajien hulinointiin. Nyt kuitenkin JYP-HFK-ottelussa oli tähänkin varauduttu. Tällä kertaa kuitenkin turhaan. JYPin ja HFK:n edellisen ottelun nujakointi on jo selvitetty ja IFK:n valmentaja Ismo Lehkonen on kärsinyt 10 ottelun toimitsijakieltonsa. Mutta jäikö IFK:n kannattajille jotain hampaankoloon? Voisi ottaa koska tahansa Pesonen meidän joukkueesta. Mies, joka kerrankin vastaa teoistaan ja eikä rupea urputtamaan mitään turhia. Kyllä tuommoiset kelpaisi IFK:kin meille. Ilmassa oli kuitenkin väreilyä, kun joukkueet saapuivat kaukaloon. Ihan loistavaa. Hienoa taas. Tulee hieno vieraspeli. Värikästä. JYPin taholta halliin oli kuitenkin lisätty järjestysmiehiä ja myös poliisi oli varautunut mahdollisiin häiriöihin. Suuret tunteet ja elämykset kuuluu urheiluun ja se on semmoinen asia elämässä, jossa ihmiset saa ja niiden kuuluukin niitä purkaa. Ja kyllä me pyritään ihmisten viihtyisyydestä huolehtimaan täällä hallissa niin, että kaikin keinoin täällä on kaikilla turvallista olla ja viihtyvyystaso on korkea. Molempien joukkueiden pelaajat olivat jo nollanneet hyvin edellisen keskinäisen ottelunsa. HJK:n Veli-Pekka Kautonen esiintyi jopa sovittelijan roolissa, kun maalivahti Ari Ahonen sai ottelun tuoksinnassa pelirangaistuksen käytöksestä. Ennen pelirangaistustaan Ahonen joutui antautumaan kertaalleen, kun Radoslav Kropac vei isännät ajassa 12.59 1-0 johtoon. Ahosen saatua 5+20 mailalla päähänlyömisestä rankaisi Olli Ahonen lisäämällä JYP-johdon 2-0. Toisessa erässä JYP osui vielä kerran, ennen kuin Toni Mäkiaho kavensi 3-1. Maalia ei kuitenkin ottelu viimeiseksi, joten pisteet jäivät Jyväskylään.